Me tehdään tässä paluumatkaa, mutta vielä olisi 2 viikkoa jäljellä. Ja tällä videolla me tullaan Saksan halki etelästä pohjoiseen. Koitetaan vältellä moottoriteitä ja löydetään aika monta kivaa paikkaa. 1100 kilometriä on matkaa ja lopulta löydetään todennäköisesti Saksan pohjoisin rantalomakohde. Tervetuloa mukaan! Yleensä vältetty näitä suuria kaupunkia, niin siinä kävi nytkin, että toi Salzburg jäi taakse ja raja ylitettiin tässä Laufenin kohdalta ja matka jatkuu kohti pohjoista. Tämä Tittmoorningin pikkukaupunki muistuttaa meitä jostain samansorttisesta kaupungista, missä viime reissulla ajeltiin, mutta kui ollakaan ei se nimi nyt sit sattunut tulemaan mieleen. Mutta hieno värisiä rakennuksia, eri värisiä ja tosi viettävä paikka. Me katsottiin, että ensimmäiseksi yöksi tässä Saksan puolella voitaisiin jäädä tähän Gredlingiin. Ja camping-alue on ihan tuossa aika lähellä tietä, mutta ajateltiin, että kyllä se on varmasti kyllä ihan sopiva meille. Jätettiin auto siihen ja nyt lähdetään sitten katsomaan, että mitä täältä löytyy. Handsome man. Meidän piti mennä syömään, mutta me tultiin parturiin ja se oli itse asiassa ihan hyvä asia, kun tässä on niin 1,5 kuukautta ollut niin, ettei ole ketään tuttu nähnyt ja eikä yleensäkään suomalaisia niinkään. Nyt täytyy pistää taas äijä vähän ihmisen näköiseksi. Hyvä paikka, että jos täällä päin liikkuu, niin tänne kannattaa tulla. No niin, just on raja ylitetty. Tämä koko laatikko. Ota koko laatikko. Suklaavarasto on täytetty ja meikämandoliinilla on hiukset ihan jiiris, niin nyt voidaan jatkaa matkaa. 1 yö tässä tosiaan oltiin aika lähellä tuota moottoritietä ja tämä matkaparkki oli, mutta sen verran ylhäällä täällä oli, että ei yhtään kyllä tuo ääni haitannut. Ja mukavasti tässä matkan varrella. Joku 100 kilometriä sitä on taas tuupattu tulemaan ja nyt ruvetaan katsoa yöpaikkaa ja joku burgeri tää oli mihin mentiin. Yleensä me ei näillä videoilla ole kauheasti mitään vinkkejä annettu, mutta nyt tulee yksi vinkki. Me käytiin täällä kylällä, niin täällä on muutama tämmönen camping-alue ja kun se ei oikein tuntunut sopivalta, niin me vaihdettiin paikkaa. Ja jos tulee semmoinen olo, kun te menette sinne, että ei ole hyvä, niin älkää jääkä sinne, kun menkää paremmalla paikalla. Se on kyllä niin totta. Tässä paikassa me saatiin rouvalta hyvä perehdytys ja myöskin vähän historiaa, että kuinka korkealla vesi on joessa ollut tulvan aikoihin. Saatiin oikein hyvä mesta tuosta joen varrelta ja yllätys. Sitten otettiin fillarit ja nyt me lähdetään katsomaan, että mitä täältä kylältä löytyy. Siirtymät. Sulut toisaan. Tässä voisi tuommoinen hättäisempi eräjorma napata ton kajakin ylös tuolta joesta ja kantaa sen tuon sulu toisella puolella. Nimittäin se kesti jonkun aikaa, kun saatiin vesi tasaiseksi, että he pääsi melomaan, mutta ihan mallikkaasti se meni. Kaunis on tämäkin kaupunki ja kiva nurkki ajella ympäriinsä. Ja nyt koitetaan löytää reitti, että mistä me päästäisiin sinne linnaan, mikä tuossa alussa nähtiin. Ja täältä ylhäältä onkin ihan tosi komeat näköalat. Melkein näkyy meidän auto tuolla joen varressa. Tämä renesanssilinna on alun perin tuolta jostain 1000-luvulta ja tälläkin kertaa kävi niin, että kierrettiin linna. Ei ollut avoinna, mutta sen verran katsottiin näistä tiedoista, että siellä sijaitsee muun muassa museo.
Tässä mä olen nyt näitten kanssa vierekkäin. Herkules on tossa ja Justina on tossa ja meikän mandoliini tässä keskellä tuntuu aika pikkuset jätkät. On toi nyt tosi korokkeampaa, mutta kyllä silloin etureidekin on se polkenut paljon. Aika touhua. Hyvä paikka tästä veden ääressä. Kyllä. Ja rauhallinen ja oma italialainen ravintola tuossa kyllä. vieressä. Portit menee kiinni ja vartioitu ja kaikki on niinku ihan viimitteen päällä. Todellakin. Tää on joku burgeri, tää on paikan nimi, Bergenburgeri. Brumburgeri. Joku burgeri se on. Katsotaan Googlesta. Myöhemmin. Hyvä näköistä. No, maistuu ajoja. Saksa-Italia oppitunti. Mitä sä olet nyt oppinut? Molto bene. Kyllä. Ei muuta. Kaikki kielet on niinku, paitsi Turun murre, niin ne on niin helvati vaikeet. Ei vaan pysty. Niin kuin esimerkiksi tämä paikka, missä nyt ollaan, niin tää on joku burgeri. Tämä on Millesburgeri, Pressburgeri, Cheeseburgeri. No. Että löysitkö roskikset? Löysin. Portin pielessä olivat. Hyvä. Lähtömeininki taas. Lähtömeininki. Hyvä paikka oli. No tosi hyvä paikka. Mä käyn tuolla kapteenin toimistossa. Käy se. Terveiset kapteenille. Tätä matkaparkkia tässä joenrannalla voi kyllä suositella lämpimästi. Et siinä on muutama muukin, mutta et varsinkin tämä, missä on tämä vierasvenesatama, niin se oli kyllä oikein mallikas. Ja paikkahan tietysti oli tämä Bernburger. Pesupaikka. Euro 1,5 minuuttia. Aika hyvä, kun ei ole tuota kattoa tuossa, niin tämäkin alta mahtuu. Me mielellään katsotaan semmosia kohteita, missä olisi joku vesielementti. Ja täällä nyt kun ei meri voi lähellä olla, niin sitten etsitään järvenrantoja. Nyt mennään semmoiseen paikkaan kuin Belau. Täältä löytyy semmoinen kivan oloinen camping-alue ja mennään katsomaan, miltä se vaikuttaa. Tämä kämppäri olikin aika täynnä, että täällä on joku treffit varmasti, että siinä oli pitkää pöytää heti alkuun ja muutama paikka oli. Tähän me tietenkään tarvita kuin yksi paikka ja kuinkas muuten lähempään kylään sitten katsomaan, että mitäs löytyy, että löytyisikö esimerkiksi vaikka liiteri, että saisi sitä suklaa lisää. No ei löytynyt, mutta löytyisi aika makea uimaranta. On tämä camping-alueen oma uimaranta.
Tää on kyllä ihan tosi hienolla paikalla. Ja sitten täällä on muitakin asumismuotoja kuin vaan näitä karavaanipaikkoja. Aika hienoja tommosia tiipiä telttoja. Ja kaikki paikat oli kyllä ihan täynnä. Mut hyvä tuuri oli, kun saatiin tosta alueen laidalta ihan tommonen rauhallinen mesta. Kuinka se pumppu nyt niin kauheasti käy? Jumakalta! Jäbä on suihkus. Niin, ei kehtaa ihan munaisille pistästä. Veisintalo on täällä porukka, mutta taitaa olla ainut paikka, mistä tulee lämmin vesi. Oma auto. Ja ulkosi. Aamulla lähdetään taas eteenpäin ja kyllä täytyy sanoa, että aika uskaliasta porukkaa välillä täällä tien päällä näkee. Tämäkin kaveri oli tässä ihan niin kuin ajoradalla, vaikka tuossa olisi mennyt pyörätiekin vieressä. Juu, kovin se kaveri siinä rullas menemään. Mutta me mennään nyt seuraavan burgeripaikkaan. Joo, tää paikka tuli vähän niin kuin tässä niin sanotusti vahingossa, että me ei ajateltiin, että ajetaan tuonne Tanskan puolelle, mutta tämä nyt sattui olemaan ihan tässä rajan tuntumassa, niin jäätiin sitten vielä tähän Saksan puolelle ja tää olikin tosi makea löytö, kun tässä oli kyllä niin hienoa hiekkaranta ja pitkät biitsit. Nämä olisi tullut rantalomakohteeseen. Jälleen merenranta on aika hieno. No, biitsi on pitkä molempiin suuntiin, jos katsotaan. Mut arvattaas, minkä merenranta? Mehän ollaan siis Itämeren rannikon pohjoisimmassa kärjessä. Tämä Holnisin niemimaa on muun muassa luonnonsuojelukohde. Ja täältä me löydettiinkin aika hieno reitti fillaroida ja kävellä. Ihan uskomatonta maisemaa ja jotenkin uskomatonta myöskin se, että tämmöinen paikka löytyisi. Ja löydettiin myöskin piikkilankaa, mikä on aika yllättävää, kun tämähän on kielletty ollut jo pitkän aikaa. Tämä oli vaarallinen paikka. Tää voi tulla vielä Sonni hyökätä. sonni hyökkää. Jumala, ei se on saksalainen sonni. Täällä on kyllä niin hieno. Ja tosi kaunista. Sieltä tulee mun elämäni nainen ruusupuskan keskeltä. En tiedä mahtoiko kurtturuusui. Mut kaunei on vaan. Joo, kaikki. Joo. Aika jännä, että Tanska on tuossa ihan vieressä. No. Olisiko kuvitellut, että täältäkin päin löytyy tämmöisiä hienoja paikoja? Me ollaan vähän niinku kotimatkalla ja ajateltiin nyt poiket, kun ollaan täällä päin. Joo, tää oli aika hieno paikka, pitkä biitsi. Hieno niemenkärki. Todellakin. Mennään katsoa, jos löydetään joku linna josta. Katteleks Tanskan päin? Kattele. Tonne me taidetaan lähteä, jos ei huomenna, niin sit ylihuomenna viimeistäs. Pitikö meidän alun perin tän tulla? Ei mitään. Mut löydettiin kyllä tosi hyvä paikka. Tää on kyllä hieno mesta. Onneksi tultiin. Tästä meidän camping-alueelta on semmoinen 5 kilometriä Glücksburgin kaupunkiin. Se on tämmöinen 6000 asukkaan kaupunki ja sieltäkin löytyy komia linna. Ei päästy sisällä, mutta ei päästy tällä kertaa myöskään kiertämään, kun se on tuolla veden ympäröimänä, mutta kauniin näköinen on ja upea paikka muuten tämä Glücksburg.
Jätkä on nukkunut. Jätkä on jo selvästi nukkunut. Joo. Tultiin häiritteen. Pari päivää nautittiin kauniista auringonpaisteesta tässä paikassa. Ja nyt kun aurinko meni pilveen, niin meidän matka jatkuu. Nyt on jätevedet pois ja lasi puhdas, niin vaihdetaan maata nyt sit. Tää oli hyvä kohde, Itämeren reunalla, hiekkaa, pitkää piitsi. Tästä olisi semmoinen noin 20 kilometriä todennäköisesti sitten tuohon Tanskan rajalle. Tanska onkin meillä sitten semmoinen kohde, kun me ei olla kumpikaan siellä aikaisemmin käyty koko maassa. Paljon on kuultu, että on niinku hieno paikka ja meillä on siellä nyt muutama semmoinen paikka, kun me on etukäteen vähän katsottu, että missä voitaisiin käydä, niin sinne sä pääset sitten seuraavassa videossa. Kiva, kun olet ollut meidän matkassa mukaan. Pysy jatkossakin